rekisteröity? Mitä tää oikein on? Eiks nyt tuu sulla opikaala, hä? Kyllä! Ensimmäisenä palkitaan vuoden kaikkien kaveri, eli sellainen henkilö, joka tulee toimeen hyvin kaikkien kanssa ja josta kellään ei ole oikeastaan erityisesti mitään pahaa sanottavaa. Ja meidän vuoden kaikkien kaveri on... Oskari Helo! Gracias.
Kiitos. Vuoden bilettäjä, eli sellainen henkilö, joka on aina valmis bilettää, kun se saa valtiin mahdollisuuden. Meidän vuoden on... Stella Toilio! Yes. Mä odotan, että sä löydyt tänään El Patronista, mutta jos et sieltä, niin mistä baarista sut todennäköisesti löytää tänään? Mut voi löytää ihan mistä vaan. Jees, loistavaa, annetaan Pellalle! Sitten on aika, joka on viimeinen titteli. Tämä ei mene kumminkaan oppilaille, vaan perinteeksi muodostunut opettajan palkitseminen on nyt kyseessä. Noniin, elikkä, saanko rumpuja pärinää? Vuoden opettaja on... Katsotaanpas meidän abien lukioelämää nyt tähän mennessä. Oli tietysti kakkosten bileet ja vanhat opettajien lakko. Ja se tajuaminen, että 0,5 eteenpäin kaikki saa lukiossa kaiken ilmaiseksi. Ja korona-aika ja sen aiheuttamat aikatauluviivästykset ja sairaustapaukset ja etäkoulu. Mutta ei siitä sen enempää. Siis eikö sä ole taaskaan täytetty? Ei vittu, mä oon myöhäs. Moro, kössi. Meidän ainoa kolmannen vuosikurssin opiskelija tuli paikalle. Päätit tulla kurssille siis. Uutisia. Opetushallitus jakaa 0,5 ilmaisia tarvikkeita. Eli te saatte vihon, kynän, kumin, viivottimen, tietokoneen, jossa on sähköiset kirjat, pingismailan ja lisäksi kuuluu vielä muutakin tähän. Kiitti, kössi. Saanko mä mitään? No, sä voit saada tän.
saa se. Vihdoin mä pääsen vetämään mun nakkeja. Ai siis meidän nakkei. Hei oikeesti, voisitko heittää yksi? Kiitti oikeesti, mä lupaan me heitä ensi viikon takaisin. Maanantai saa. Kiitti oikeesti, ihan sikko paljon. Siis... Mulla ei jäänyt vittu yhtään. Hop! Siis, mitä täällä on meneillään? Opettajien lakko alkoi just. Eli eikö mun tarvitsisi tulla enää kouluun? Totta kai! No mut mulla on ruoka just nyt, niin onks tosta jotain safkaa? Ota tää. Siis enhän mä tällä pärjää. Höpö. Siis mitä täällä tapahtuu? Pitäisköhän mun vaihtaa lyhyen? Mä oon äidistä oikeesti. Mä oon äidistä oikeesti. Mä oon äidistä oikeesti. Mä oon äidistä. Onks täällä jotain sokkaa? Ne antoi mulle vaan kun kämmäsen kaulukseksi. Tää ei oo mitenkään lukiolain mukainen asia. Nuorille tarkoitus lukiokoulutuksessa opiskelijalla on oikeus maksuttua materiaa niin työpäivinä, joita hallitusuudelta vaihdetta opiskelijalla saa olla koulutuksen jäljestä edustus koulutuspaikassa. Katso. Ei, helkkari mulla on kyllä nääläkään. Wow! Tämä paska menee nyt roskiin. Voin mä saada kaksi leipää? Totta kai! Mistä tää tulee? Siis kiitos! Siinä! Onks nää niinku ihan ilmaisia? Ilmaiseks? Se tekee femman. Siis mulla ei oo yhtään rahaa, mutta voin mä please saada nää. Mulla on ihan hirveä päivä. Mä pistän velaks. Pistetään oikeesti velaks. Oikeesti kiit ja kiit ihan sikana. Mitä tuolla tapahtuu? Laski vuore yle sinä nytte ottaa sun huomio. Jos sä haluut mediastuu, niin miks tulit lukio? Ja jos sä tanssia, osaatko muuta kuin valssia? Kringen kun ootte tanssilattialla. Mutta musarit, teillä on kyllä siisti gängi. Harmi vaan, et joka vuosi on sama indie-bändi. Mutta akas media, pumi ulkona, jämät normi linjalla. Parhat riimit, nyt riitti läpät. Shouda KDN teki tää biitin tähän siis. Nähä yleis linjalla toi ton please. Jäävä foki musarit, wannabe sida akateemi haslat. Mutta ei osaa soittaa ja akateemisesti paska. Ainaskin ne kehtas tulla tähän kaksin käsi. Toisin kuin tosiat ja harjoittele running man. Ihan jes, mut teillä on aina saavut jutut, mut oot sä oikeest Mr. Rodman ihan varma mistä puhut. Musaarit, tanssijat ja muut voisitte hetki olla hiljaa. Ja kerrankin kuunnella some parasta medialinja. Teidän laskojen takia joka tapahtuma striimi on. Ai niin kuka ohjeikuvaa aina abi videon. Ehkä me ollaan vaan linja, mut lukio ei niinku noi tanssijapinjat. Niiden olemassaolo pelkä traditio. Pingislinjan kiikulta aika on ohi jo. Musa lukio 2023. Meiltä sujuu räppi, poppi, ysäri, hevari. Meno yhtä kovalla kuin veetin tupla basari. Täydellistä olla pitää, Matti, anna anteeks. Mitään päivät kestää kuuten eikä helpolla pääse erkkikään. Mediat ei oo vieläkään lukio. Seis! Tehkää jotain järkevää, kun mekin täällä painetaan töit. Ootte täällä vaan kuu, ei keskiarvo riitä muuhun. Menkää sitten päiväkodin pihaa kiipe puuhun. Ja yleislinja, meidän varjos olla passaa. Ku ei oo mitään unikkiä ja sekoittuu vaan massaa. Me ollaan lahjakkaita, sen huomaa keikalla aina. Jos et tajuu, eli tiini, vaihda.
Se on multa sulle. Moi, oot sä uusi täällä? Tervetuloa Backroomsiin. Uutena kävijänä sinulle on hyvä kertoa, että täältä on lähes mahdotonta päästä takaisin reaalimaailmaan. Älä mene tonne. Se on epäilyttävä paikka. Tästä tulee luvaton poissaolo. Terve jengi! Sä näköjään menet tonne. Kuka helvetti pistää paskasen paperin, ei ku aakka korona. Hei! Kuka sä oot? Hei, oot sä ympäristötiimissä? Voit sä viedä nää pullot? Ai sä haluut pois? Jos sä välttämättä haluut, mutta tää ei oo helppoa. Nimittäin sun pitää löytää eräs ihminen, joka on oikeasti maksanut Kuviksen materiaalimaksun. Hän näyttää tien Markon luo. Mene tuosta. Muista pullot. Lomerpalkintoja. Mis ne on? Hei! Mis ne on? Mis ne on? Hei! Voittiin turnaukset! En saa tätä toimimaan. No ei tää toimi mullakaan. Ei löydä mitään verkkoja. Ei tää edes käynnisty. Mä luotan. Ei tää tuu mitään. Tietenkin me ollaan maksettu materiaalimaksut. Me ollaan helvetin hyviä ihmisiä. Mhm. Ai Marko, et itse Marko? Marko on tuolla. Mut se on ite niin syvällä siinä. Niin. Mä ymmärrän senkin. Moi. No jos sä oikeesti haluat takas reaalimaailmaa, niin täällä on selkeät säännöt. Sun pitää voittaa mut. Portinvartija tässä biljardissa. Sit sä voit päästä.
lämpimästi tervetuloa tähän Backroom Invitational biljarditurnaukseen, jossa kameramies yrittää lunastaa itselleen paikan reaalimaailmaan itse oikeutettua suurvisiiriä Marko Sebastian Kalmaria vastaan. Kameramiehen avauslyönti on kinkkinen. Marko yrittää epätoivoisesti löytää väylää palloihin. Marko yrittää pussittaa mustaa kasia. Aiku on pehmeä. Mies on raudaluja, mutta tönäsy liian pehmeä. Kamerahenkilöllä uskomaton mahdollisuus ratkaista ja selvittää tiensä ulos. Tämä abihuppari on ihan paska. Mä en ymmärrä, kuka tätä äänesti. Ai niin vittu, mähän pidennän. Jengi! Thank you.
Lupaan, että flippaan. Ja lupaan, että flippaan. Ja lupaan, että flippaan.
jo pikkasen poikki. Ja mä tulin tänne bailaan. Mä tulin tänne bailaan. Mä tulin tänne bailaan.